The bank is surrounded. I'm offering you a chance to... Not a fucking Älä... chance! Miksi nää... What's up? Mä oon Eddie K ja tää on Anuar. Jakso numero 2. Ja joo, kanava on tosiaan Eddie K Gaming. Tervetuloa pelaamaan mun kanssa tätä peliä. Aloitetaanhan pelaaminen. Armed and Dangerous. Let's go! Pertti pitää saada pulloja. Toivottavasti olisi pulloja. Well, you picked the right place, Cole. A city that needed an honest cop like a thirsty man needed water. You'd heard the stories, but you weren't interested. You were here to fight the good fight, solve cases, right wrongs. The force is like politics. There's no sitting on the fence. You have to choose sides. A brown paper envelope, or a Greyhound ticket to Palookaville. Tai pulloja. The ever end one way. All units to 211 in progress and shots fired at Westlake Savings and Loan, 1415 West 3rd Street. Unit AL identifying code 3. We'll take that. It's only a couple blocks from 14 here. Adam calling KGPL. We'll handle the 211. Roger that, 14 Adam. Be advised, suspects are armed and dangerous. Roger KGPL. 14 Adam on route. Perhana sitä lähetä. Siitä lähetti eikä kysellä. Pullot pitää löytää. Lähettää hirveellä kyydellä. Tässä on 2 pakoputkia. Tää on aika tehokas peli kuule. Ne pullo etsijät kyllä hirveä huonolle autolle lähettää. Pullo mummut vie kaikki pullot kuule. Make it quick, you guys. The cops are here. We gotta move it. Mitä ihmettä te teette? Ampu meitä! Mä hakemaan pulloja ja työ ammutte permanaa. On nyt dekoratiivilla siitä. Heitti nää roskiin siitä. Lattaappa se ase. Ammuta aika keljumainen ampuot. I got you covered, Cole. Weapons on the ground now. Aseet maahan. Try for the front door. Keep your goddamn head Aseet down. maahan mä sanoin. Cover, Phelps. Tää ette vie meidän pulloja. Tuleeko ne viemään We don't pullot? know how many are in there. Take it slow. Backup will be here soon. LAPD, put down your weapon. The bank is surrounded. I'm offering you a chance to... Not a fucking Älä... chance! Miksi nää valehteet? Stay down. Ei vaan, mutta jos nää valehteet meitä ois mukaan enemmän täällä. Älä nousta ylös! Minä paukasen sinut taivaan tuuliin. Hei! Hei! Hei kaverit, pysyt! Kyllä jos nyt ei pullot säily ehjänä, niin on kumma. Ei nimittäin säily. Joku perhana halus viemään pullot. Tämä on aika raakkaa tämä pullopeli, kun ollaan aseiden kerran viemässä pulloja mummoilta. Perhana mä sanon. Meillä on se etulyöntiasema, kun meillä on poliisin virkamerkit, mitkä on tuolta Halloween kaupasta, mutta sillä on mitään peliä. Niinpä ei parempaa kumppania vois löytää, kun sulla ei pullot kelepaa, mulle kelepaa kaikki. Hehehe. This kind of opportunity comes along once in a lifetime, Hank. I have to grasp it. You have to survive it first, Cole. Here are the Yeah, veterans. The you Jets need to love the survive shootouts. it, boy. If I can make a name for myself in this war, my future... Thinking of taking on a company of the Emperor's finest single-handed? Ollaanko me pullon You don't seem the Sergeant York type to me. When I need your opinion, Kelso, I'll ask for it. Miten vie pullot ennen They mummoja? talk about officers like you in boot camp, Cole. They call it the Custer syndrome. Guys who go around dreaming of fame and glory and getting all of their Pullo-syndrooma, se on men ihan killed tosi in the juttu. process. Our duty is to lead, Kelso. Tää And hullantuu their duty is to pulloihin. die for your wonderful future? Pulloihin sitten ja sitä ei niinku... Elämä pyörii vaan pullojen ympärillä. Nyt pullot
pullot antaa sulle kaiken ja sitten ne loppupeleissä vie kaiken, kun joku perhana tullut asseiden kanssa viemään pullot sulle. Cole Phelps and Jack Kelso. With some people, it's as simple as chemistry. Two guys who should have been friends, but their personalities got in the way. Phelps, a good guy, wound way too tight. And Kelso, a quiet man who could never walk away from a fight. Please! Autokin on vuokrattu. Well, it's a Juomapulloja shame you don't like to etsitään talk varten. about it, Cole. Niinpä. En kerro Friends who sulle want to nuo stay pullopaikkoja. friends don't discuss religion or Sä politics. kävisit kerremässä kaikki. In my case, you can add the war to that. I know that bum. Wendell Bowers. I Tuo put ei him away mikä before pummi he oo jumped somnut the rope. pomoa perhana. Get after him, Phelps. I'll head him off in the car. Juokse sinä humma, kun tuo taivas on niin tumma. Juokse sinä humma, kun tuo taivas on niin tumma. Eestä menkää, minä tuon taskulampulla. Jos ette huomioineet. Juokse humma sinä, juokse vaan. Minne hitto sinä koetat juosta vaan. Et sä pääse minnekään, kun me tullaan tästä. Hold it right there! Pysähty, mä sanoin, kerro pullopaikkasta. Pullopaikat tänne, perhana. I'll tell you again, Wendell. Jesus, Dunn! Jos et kerro pullopaikkoja, niin oot kyllä aika I niinku, want to do this, Wendell. aika rohkelikko mies. Get down from there right now. Ja sitten lähdetään. Pysähyn, mä sanoin. Älä pelää, potki! You gotta be kidding! Minä senkin perhana pullopate. Mehän ei hyvänen aikaa. Ja sitten juoksemme vain. Kedididi, hyppää. Mä hyppään saappaisiin, kun hyppää, Harri! It's over, Bowers! Dinosaurusmaailmaan, teitä vaan hyppäätiin. Minä hyppään pullomaailmaan. Hyppätään tästä. Pullot tänne! Kerro pullopaikkoja! Bowers! There's nowhere left to go! Minähän löydän ne silti, mutta kerro nyt pullopaikat, mä sanoin. No, nyt ruppee kuule, nyt menee kyllä mielenkiintoista, haluat vielä tapella pullopaikasta. Jaa. Otappa sitten nokkas siitä. Ota nokkas sitten. Nyt kerro ne pullopaikat. What you doing, Wendell? Your parole Minä vien sinut officer's feeling kuulusteluun lonely. pullopaikoista. He's got a hole in his life for an asshole like you. You can make it up to him in 10 years' time. Watch 10 your vuotta head. nyt kerro missä pullot on. This hump will be back in the Iron Hotel Ei by tää tomorrow Pauliinin night. työ ilmasta on. Nice work, Cole. Kiitän. Run track in high school? Kiitän. Kyllä mä olin kova juokse pullojen perässä. Pullon mummot yritti juosta aina eilen, niin minä kampitin ne. Sitten vein niitten Part of pullon. the tradition of the Marine Corps and being an officer in the Marine Corps is the ability to make tough decisions. The right decision is not always the popular one. The right decision will get the men you care about killed. These ratings and your ability to give them frankly and truthfully directly affect your chances of successfully becoming a Marine officer. Candidate Phelps, you have the floor. Merenpohjassakin on paljon pulloja, kun ne roskaa merenpohjiin. Esprit de Corps, Merrill 10, Franklin 8, Weiss 8, Donahoe 6, Sekin on erikoinen koulutus. 6, Hudson 5, Kelso Minä oon käynyt 2, senkin. Leadership, Donahoe Controller 8, pull. Franklin 7, Merrill 6, Kowalski 6, Weiss 5, Hudson 5, Kelso 1. Candidate Kelso! I'm sorry, Captain, but I joined the Marine Corps to fight the enemy, not get involved in this schoolboy chicken shit. Kelso! In Eikö my pullot office keleppo, now! hä? Tarttais monta kuin kerran, niin saa monta euroa. Pippadappadappada. Fire before, Every time, there's the case that makes you. Gives you that leg up. Gets you recognized as the shining new star in the squad. The case that you solved that shows that you have the gumption, the gung-ho, the get up and go to make you stand out from your average rank-and-file patrolman. Peree, pullotaistelu! Pullotaistelu jossain. Pertti, juokse! LAPD, could you stand clear of the body, Pertti please? tässä, Pertti Has anyone tässä. called an ambulance? Onko pulloja löytynyt? We've called an ambulance and the police, but I'm Sinä oot afraid niin he's rikollisen dead. näköinen jätkä, että ei voi muuta niinku sanoa. Okay, stand further back and move along. It's your choice, but Ähän make it quick, sinä people. häntä, Heikki. Sulla on uusi mies, Hey, niinkö? Cole, Älä puhu you gotta mulle. be quick. My beat crosses 7th Street. Okay.
You're first reporting then. We'll get a perimeter going and move the crowd on. Joo. You better see what you can find Te out ootte before the vienyt kaikki homicide minun dicks show pullot up. sitten. Ihmekäs I'll be niitä with on you löytänyt. Mä ne aika teekään. Mitä sinä ne makkoot perhana? Onko sulla tietoa pullosta? Kerro, onko pullot missä? Saakelin mykkä. Mikä tämä on? Jaa, maksuja. Cigaletta. Layaway receipt. Jahas. Earrings. Made out to Kyllä, Bank of asunto. Arcadia. Asunto löytyy. Täällä ei oo mitään. Käsissä on mitään. Ei tästä tule mitään, kuule. Miksi nää oot mykkä? Kelle oot antanut pullot, kerro! Et sinä osta pullot. Niin kun sinä oot menehtynyt tappaa. Kyllä Pertti löytää pullot, vaikka et sano mitään. Joku sinut halusi hiljentää, et kerro pullopaikkaa Pertille. Joku on vähän liian tosissaan niiden pulleen kanssa nyt jopa... No, että mä sano. Hyltsyjä. Shell casings. These look like 32s. 32 hyltsyjä. Mä seuraan sinua, katsotaan onko tässä... Oho! FN Browning. Serial number 01138. Might need to run by 32 löy. Eagleson's gun store's a couple blocks from you. All right. Yes, it's a dead person. This guy in the Käymme crowd thinks he saw asekaupassa something ihan cool. ensin ja You tullaan better take sitten a tänne statement. takaisin. Nunnapuska. Aha, tämähän on pullomestareitten paikka. Tämä on puska perhana. Nunnapuska vielä. Kyllä nunnat on melkoisen kun ne edes ryyppää, niin onpahan muuten pulloja. Ne on vielä täysiä. Tänne siis. Ei kun siis... Mitä ihmettä mä... Lokaationi! Eagleston Scanster, asekauppaan pitää mennä. Pyörähättääpä. Laitetaan pelit päälle, niin suohan etua jo oikeas. Pullot tänne vaan, pullot tänne vaan. Ajetaan nytte vaan, pullot tänne vaan. Pämpärempää. Eikö oo aika raakaa peliä, kun olet toverini? Sinäkin häntä Heikki. Tätä pullojen takia tommonen verilöyly on kyllä ihmeellistä. Ei vois uskoa, että pullojen takia ihan tollasta on. Kyllä se vaan näkyy olevan näkyy tollasta välillä. Niillä kun teille koolit minne ootte menossa, minä kruiselen täältä nyt. Hei! Eagleston Guns and Sporting. Katsotaan, onko täällä mitään. Minä puhu, sinä katot pullot. Selvä? Mennään. Officer, what can I do you for? Officers Phelps and Dunn, sir. Wilshire Division. We need you to trace a serial number. Sure. Pertti ja häntä Heikki What's the tässä. make and model? FN Browning, model 1922. The serial number is 01138. You don't say. Well, I didn't sell it. Europeans love them, but it's pretty rare you find one over here. Although I did have one in here a couple of weeks back. Remember the owner? Yeah. Eurooppalaista ei Kalu. tykkää rulla Edgar assusta Kalu was niin his paljon. name. Thing looks like it'd never been fired, but he brought it in here for cleaning anyway. Then he bought a box of cartridges and he left. You know where we can find Mr. Kalu? Told me he was on his lunch break. Said he worked at Hartfield's jewelry store just up on Broadway. Joo, varmaan viemässä minun pulloja. Ei, mennään äkkiä. Tule häntä Heikki, mennään katsomaan, että se ei vie minun pulloja. Tule! Tule sieltä! Kyytiin! Lähetään kahtomaan. Jos se vie yhdenkään pullon, niin sinä hakkoot sen. Minä laitan raatoihin. Virkavallan vastustamista silloin.
Ja sitten... Vähän sivuluisua ja haittos mitään. Edestä sinä taksikeisari. Officer, can I interest you in a new watch? Kyllä, kello kelpaa, mutta ensin kerron meille missä Officer kuluu. Cole Phelps, are you Edgar Kalu? Ootko sinä Edgar? Minä oon no, Pertti. Mr. Kalu is out back. He said Elä he'd lie down. valehtele. I'll buzz him for you. Sinä senkin valehteleva. Son of a bitch! Go, Cole, go! Juokse sinä toiselta puolelta. Hyvänä aika mä sanon, kun tämä menee naurettavaksi. Tule tänne sieltä! Eihän minä edes osu siihen. Ei hyvänä aika! Ammu kaikki porauta! Pommo eestä! Too late, Kalu! Ai perhana, mitä nää teit? Oho. Sitä olisi pitänyt vissiin ampua. Oho. Vahinkoja Officer sattuu. Cole Phelps, Pertti are you tässä. Edgar Kalu? No, Mr. Kalu is out Ootko back. Edgari? He said he'd lie down. I'll buzz him for you. Selvä, selvä. Miks minä en ihan usko? Perhana, ihan syystä en uskonut tuota. Sitten lähdetään uudestaan koittamaan tätä. Ja se sinä homma, kun tuo taivas on niin tumma. Pysähy! Pysähty! Pysähy! Ei perhana, sillä on ne pullot muuten. Muuten se olisi pysähtynyt. Minun pullot! Saakeli! Pullot tänne! Takaisin! Tule tänne sieltä! Pullot tänne mä sanon! Pitääkö nyt perhanakaan pittu? Too late, Kalu! Ei tästä tule mitään, kun tuo... Juokse! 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 Se on kiinni, hyvä! Tarvitse mullota! Turppos, hyvä just noin, Pertti! Pertti näyttää sulle näin munat. Edgar Kalu, you're under arrest for the murder of Everett Gage. The case that Mitä makes sä you, sinä the hymyy? case that breaks you. The one you never Hymyy saw. siltä, että ois vienyt pullot ja nauraa, että etpäs saanut pulloja. The case that gnaws at your guts and ruins your marriage. Huijalka vitsi. The case that keeps you propping up a bar as you relive the what ifs, the might have beens, the half leaves, the half truths. The case that other cops murmur about whenever you walk past. The case you never, ever discuss. Never, God's mill may grind slowly, but it grinds finely, son. I hear it's you who nabbed our malefactor from the shooting yesterday. Yes, sir. Kyllä Then Pertti. tell me, Boyle, I hear you're quite the climber, a man of initiative. How would you like a chance at smiting this man with the sword of justice? You're asking Mitä me meinaat? to conduct the interview, sir? I am young Phelps. You've only been with us a short time and you've assembled yourself a stellar arrest record. Kyllä minä oon pulloin Not to perään mention the kovaa. fine work you did in the war, sending heathens back to the hell they came from. But I'm curious as to whether you can turn your hand to interrogation. Takes a certain animal cunning, lad. Do you think you might be ready for that? Kaikesta ei oo pulloja Yes, sir. kerrossa. Kyllä sä tiedät se. Good man. You need many things for a conviction, young Phelps. A motive, opportunity, hard evidence, and best of all, a confession. If you fail in the former, you can always use a modicum of violence to obtain the latter. How are you feeling, lad? Fine, sir. Very good. The evidence is overwhelming. May the cat eat him and the cat be eaten by the devil. Joo. Mulla on yksi Bring kysymys. me a Montako confession, pulloa young sinä saat folks. kerättyä viikossa? This is your chance. Don't fail Minä me. vaikka, että minä saan enemmän. Että minä tuun töihin sulle. Minä näytän sulle, miten pulloja keräät. Has my lawyer arrived yet? I want to see my lawyer. A lawyer Mika. can't help you, Mr. Kalu.
You shot a man dead in cold blood. You're going to have to pay for that. Kerropas mulle nyt Let's talk about the shooting. Do you deny shooting Everett Gage? I'm a businessman. I run a jewelry store. I don't know what you're talking about. Hei. I'm sure my lawyer can clear all this up. Sä oot niin sulava Veikko, että sinä oot kyllä vienyt pullut varmasti. Hymyilepä vielä! Aha, minä tiedän sinä valehteen. Socks over an empty grudge, you son of a bitch. Do you think I have sympathy for you? That's the way. Keep needling me. Try the rough stuff, and my lawyer will be making an official complaint. I've just got to keep my mouth shut and watch you run around in circles. We're done. Unless you want to keep making a schmuck of yourself. Sori, minä tarin kuustossa. Get back in there and raise some lumps, boy! Älä ota mulle! A few moments later. You disappoint me, Cole Phelps. Get back in there and raise... Kolmannen kerran, älä huuta! I need a confession! 2,000 years later. Gage was an asshole. Perkele! It wasn't down to me. I've just got to keep my mouth shut and watch you run around in circles. We're done. Unless you want to keep making a schmuck of yourself. You disappoint me, Cole Phelps. Get back in there and raise some lumps, boy! Älä huuta! Has my lawyer arrived yet? I want to see my lawyer. A lawyer can't help you, Mr. Kalu. You shot a man dead in cold blood. You're going to have to pay for that. Let's talk about the shooting. Do you deny shooting Everett Gage? I'm a businessman. I run a jewelry store. I don't know what you're talking about. I'm sure my lawyer can clear all this up. Te ootte pariskunta sen naisen kanssa. Ettekö oo? You deny owning a Browning pistol, serial number 01138. I owned a gun, yes, but it was stolen in a burglary a couple years ago. You can't prove I used my gun on Gage. You had the gun cleaned and bought a new box of ammunition. The store owner remembers you and where you worked. Is that so? It's amazing what the Nebushes will recall when it suits them. Let's change the subject. You fasting for Yom Kippur, Mr. Kalu? Yeah, let's change the subject, you going motherfucker! How about baseball? You're not denying you're a Jew, Mr. Kalu. This is America. It's not Germany. It's not a crime. Some people don't like Jews, Mr. Kalu. Yeah, and I guess you're one of them. Gage hated Jews, didn't he, Mr. Kalu? I don't know what you're talking about. Näytät kyllä niin valehtelevalta kaverilta. I think you lent Gage money. He owed you payment. I don't know what you're talking about. I know what you're talking about. We have the lawyer watcher. I'm done with you. Go flap your gums somewhere else. I want my lawyer. I've just got to keep my mouth shut and watch you run around in circles. We're done. Unless you want to keep making a schmuck of yourself. You disappoint me, Cole Phelps. Get back in there! Älä ota mulle! I need a confession! Kutaralla. Has my lawyer arrived yet? I want to see my lawyer. A lawyer can't help you, Mr. Kalu. You shot a man dead in cold blood. You're going to have to pay for that. Let's talk about the shooting. Do you deny shooting Everett Gage? I'm a businessman. I run a jewelry store. I don't know what you're talking about. I'm sure my lawyer can clear all this up. Sinua kun kahtoo,
Ei tällä riittää firman rahat, pitää vielä pullot tipiä minulta. You Ei kun deny siis owning a siltä, grounded kenet pistol. ammut siis. Serial Ei number siltä. 01138. I owned a gun, yes, but it was stolen in a burglary a couple years ago. You can't prove I used my gun on Gage. Jaa. Entäs tämä? You had the gun cleaned and bought a new box of ammunition. The store owner remembers you and where you worked. Is Ei. that so? It's amazing what the Nebishes will recall when it suits them. Ahaa. Let's change the Mikä se olisi subject. minun motiivi? Rakkaus. You fasting for Yom Kippur, Mr. Kalu? Yeah, let's change the subject, you going motherfucker. How about baseball? Aha. You're not denying you're a Jew. Nyt Mr. Kalu. kysytään suoraan, missä This is pullot on. America. It's not Germany. It's not a crime. Some people don't like Jews, Mr. Kalu. Yeah, and I guess you're one of them. Gage hated Jews, didn't he, Mr. Kalu? I don't know what you're talking about. Pakko käyttää tämä. You left-wing leaning parasite. You expect me to sit here and listen to your drivel? You call me that? You sit there and you call me those names, you goddamn goy butt snatcher? You and that stump Gage! Why did you do it, Mr. Kalu? Gage. He's in the Chamber of Commerce. He's in with all those momsers. He blocked every proposal I ever put forward. Kike this and kike that. He's been trying to ruin my business for years. Edgar Kalu, I'm charging you with the first-degree murder of Everett Gage. Respect your Kiinni jäät. beliefs and your right to hold them. Kyllä I murhasta hope saat for your syyttää. sake, the jury can commute to murder in the Nyt second hakataan degree. putkaa, et kerrot mulle, missä pullot on? May God have mercy on you, sir. Pullot tänne! Arr. Ja nyt sinä... Masterfully done, Officer Hyvä, Phelps. sitä minä... It is just, Officer Phelps. Isn't it, lad? Yes, sir. Then let me have a word with the Chief of Police, young Phelps. The department needs heroes. A shining, honest face the public can admire. Kyllä, I minä applaud a oon, man with your minä oon. talent for unwavering justice. Minua ei Back to raha your houkuta, duties for minua now, ei sua mitenkään But here's a piece korruptoitua, of minä advice. kerran aivan pulloja Get ilta. yourself 2 suits, get them pressed. You'll be needing them. Aivan hyvä juttu. Hyvä, kiitos. Ylennys tuli. Oliko taas ylennys? En tiedä. En näkee kohta. Aha. Police Department. Kiitoksia kun olit kahtomassa mun kanssa tätä. Tai pelaamassa enemmänkin. Mut kahtomassa kun mä pelaan. Se on Eddie K. Ja kun sanon teille kiitos, hei!